päivää kun on. Nyt ollaan tässä Kirkkonummen Masalassa. Kävin tuossa Helsingissä. Kello on torstai aamuna 9.30 jotain. Ja minä menen käymään tuossa yhdellä yksi entinen yhteistyökumppani. Taikka kukaan osti minulta aiemmin. Mulla oli tuommoinen kuin polttopuukauppa. Liiketoiminta 2013-2017, mutta 2017 möin sen, kun tuli se autonummi, tuota hommeli ja oli paljon tekemistä. Pitkä matka tänne niin tuota, ja varmaan muuta hommaakin siinä, niin sitten sanoi, että lopetti nyt tuon homma ja möi koneet pois. Ja jänis siinä loikki tien poikki. Ja tuota. Sitten tuota mulle jäi nuo puut tuossa. Minä möin ne huutokaupassa. Siinähän on näköjään aika hyvin. Hyvin sitä puuta. Ja miksihän se on jättänyt sitten tämmöseen näin. Sitten nuo puut tuohon. En tiedä jääkö ne siihen lahuammaasti vai mikä on meidän funktio. Nuo on myyty. Niin tuota. Kyllä siinä on se 7-8, mitä luvattiin. Joku sai halavalla nuo halot. Tämä ne takalana sitten, minä olen tällä tasoittanut, kun 3-tonninen vortti oli, niin tällä tasoittelin tuota tuon kentän. Ihan se on tota. Ihan kyllä saattaisi käydä itsellekin tämä lana, että veisikö pois sen. Vai onko tuolle halukas ostaja? Se on tuommoinen hassun näköinen runko, mutta ihan pätöinen levy siinä on ja terääkin siellä. Niin tuota, tämän kentän aikoinaan levittelin tähän. Tässä oli hiekkaa, tuommoista mitään lie hiekkaa. Onko jollekin tarvetta? Kirkkonummen tuota Masalasta saisi tämmöisen sitten noutta, kun maksaa se, jos se kiinnostaa. Kyllä tämä tuolla meidän pihassakin menisi ihan vorttin perässä, ihan miksei jotakin lusikoijassa. Aina jotakin tasattavaa, että kannattaako myyä sitten jonkun kympin takia. Ja toinen asia, mikä mulla oli sitten, niin minunkin kannattaisi vielä pois pöntöksi. Toinen asia, mikä mulla oli sitten, oli se, että tota, siellä puutukkuri huutokaupassa on nyt se nelisiipinen kyntöaura, josta puuttuu vain se yksi leikkuukiekko. Se on nyt 250 menossa sen verran. Siitä on yksi huutaja tarjonnut ja sillä se myyään, jollei se nouse. Nyt se on tässä lähipäivinä päättyy se huutokauppa. Ja sitten tuota, se pöyhin, niin sekin vaan on jonkun, saattaa olla jollekin romu ja romuukolle, mutta se on silti ihan pyörivä pöyhin ja joku voi saada varaosia siitä. Niin sekin on 50 lähtöhinta, että joka nyt vähittää se 50 se huuttaa, niin sillä saa. Mutta jos sitä tullut jo kilpailuun, niin on ihan taivahan tosi. Kyllä se ihan halpa on, jolla, jos on samanlainen pöyhi ja runko on mutkilla sulla tai sitten ne kiekot tai mitä hyvänsä, niin, tuota, niin siitähän saa sitten jo heti, että helähtää niin tuota, osia. Ei se aina mene sillä vaikka joku, että se on ihan romu ja romuukolle tuommoinen, niin paskan viulut. Ne saattaa silti kelevata joku ja oikeasti tarve on, niin silloin se on arvokas. Silloin se on enemmän arvoinen kuin se 50, jos tarvii varaosia. Ja miksei kun lyö uudet piikilöiset siihen, niin sittenhän se 5 poo menemään semmosena. Oliko renkkaat vähän missä kunnossa olikkaan. Tuommoista tietoa, mutta lähden tästä nyt siuntiin jo. Tästä nyt on välmatkaa, niin tuota 30. Ei tästä 30 ole, mutta 20 reilu. Ollaan 20 reilu kilometriä, niin sen verran on siunti jo. Mutta harmi, että joutui lopettamaan tästä sitten tuota pitkä matka ja Porvoosta kävi tekemässä tässä, niin tuota ei sitten jaksanut tuon enempää. Ja pientähän se oli se homma, hirmu pientä se oli. Ei se noussut siitä, se vain pieneni, mitä se minulla oli, niin siitä. Mutta tähän tulee näille alueille, minä en tiedä, onko näille kerrostaloja ihan, no mitä hiivattia. Tämä Masalahan tuo iso kylä Kirkkonummella, niin tuota. Tässä oli sähkömotocrossipyöri ja semmonen rata aikoinaan, mutta
sekin on pitänyt lopettaa kunnan vaatimuksessa tasosta. Ja tuohon minun mielestä on Masalan paloasemaa suunniteltu tähän puskaan sitten. Puska pois siitä ensin. Joo, mä siirryn tuonne tielle, niin laitan turvavyöjä tai isommalle tielle, niin katsellaan muuta tässä päivän mittaan, jos tullut lopi. No niin, näissä kävi semmonen homma puikoissa ja plasmoissa, että ne meni noin tunnissa. 10 oli molempia. Ja huomenna jatkuu pakkaaminen, lähetellään sen mitä keretään. Mutta hyviä tarjouksia on tulossa muun muassa sitä pikkuplasmasta tässä. Seuratkaa sitä 40-sestä, joka on 12 milliselle. Sitä tulee hyvä tarjous. Ja sitten tulee 480 amperista traktoriapukäynnistimestä tulee syksyn mittaan. Niitä on 10 molempia. Mutta tästä autotyökalusarjasta, tästä on hyvä tarjous, 470 auton korjaustyökaluilla, mutta vähäisillä työhaluilla kuitenkin. Että niitä tulee erittäin vähän mukaan kyllä sitten täältä päästä. Lähes olematon. Jarrusatulla työkalut ja tuolla oli öljy suodattimen avaimet. Tuosta on tosiaan 470 tuo. Jos teitä ei nyt häiriä, niin minä käyn tässä välissä käyvemässä asiakkaalle puukurma. En menekään tämän kanssa tuonne pihalle. Ruvettiin noista häkkeistä ottaa näistä. No menen minä vähän se. Näistä häkkeistä nyt tyhjentää. Puolet koivua, puolet. No enempi meni koivua. Anteeksi, sori kun kippasi, niin huljahti. Oli niinku sekapuuta asiakkaille, mutta siellä meni vähän enempi koivua ja sitten vähän vähempi havupuuta. Eikä se varmaan haittaa. Mä käyn kippaamassa sen tuohon vähän matkan päähän ja ootakaa, niin mä oon ihan heti tässä takaisin. Ei ole mitään hätää teillä sen puolesta. Huhhuh, kiirettä pitää. No niin, maksutapahtuma on hyläksytty. Mulla tulee monesti semmonen hyläksytty maksutapahtuma. Se on vähän niinku puolittain meni läpi ja puolittain ei. Aina jännittää sitten, että on se mennyt tililtä kuitenkin. No halusin tuon näyttää, kun siellä oli epäilyksiä. Saattoi olla, että oliko Raunulla tullut virhe siinä. Että oliko niitä myynnissä sitä 10 kappaletta, niin oli ja nämä on kaikki myyty. Ja nuo on kaikki myyty nämä plasmat. 2, 4, 6, 7 ja tuolla lisää. 10. Mutta tulossa on kova tarjous apukäynnistimestä 10 kappaletta ja tästä pienemmästä 12 millisestä plasmasta. Tässä on sama syntymävika kuin tuolla tälläkin, että pikkusen oli ne mutterit ruosteissa. Mutta niissä on ihan takuut kunnossa ja se ei siihen vaikuta millään lailla ja eikä mihinkään muuhun ole vaikuttanut siellä. Tuommoiseksi menee ne koneet, jos ne on kylmässä seissua teillä omassa varastossa, niin kylmässä varastossa hetki aikaa, niin samannäköisenä on ne mutterit ruuvit. Mikke täällä askartello ovia tuonne ulos. Minä laskeskelin, että siitä tulee ehkä parisaan kilon painoinen siitä tulee nopeasti. Että ei se niin hirveän paljon ole kuitenkaan kun tuo ovi, niin eikö se ole jotain saa 50 kilon luokkaa kuitenkin tuo, mikä tehtiin tuo pikkunen, niin onhan se nyt 4 kertaa isommasti siinä. Uretaan niin 70 millinen foami tulee väliin ja vaneri toiselle puolelle ja pelti toiselle puolelle ja sitten minä olen siellä toisella puolella. Kukas on sitten siellä toisella puolella? No, siihen on tullut taas tavaraa näköjään, pitää ruveta noita katsoa, että mitä laittaa näitä eteenpäin. Kävi vähän tuon puukorma asiakkaille, mulla tuli työtapaturmio, tuomarin nurmio tuli siellä vastaan. Kun kippasin kurjalainen, niin sepä ottikin kun piti sinne heinälattoon siellä. Heinälatto on kipata ja nyt saattaa taas tuulla tähän, kun mulla ei ole sitä tökkyä näköjään paikalla. Heinälattoon piti kipata ja sehän otti tuo yläosa, saattoi meillekin ottaa kiinni siellä, niin mä peruutin vähän sen nytkytin näin, niin peijona se lauta olikin tässä.
tässä kulmassa näin, niin sehän taittoi sitä tuonne, niin eiköhän lunksahtana tuolta. No tuolta lunksahti pois, mutta eipä mitään, me pystytään laittamaan tämän tähän toisin päin. Se on näin päin. Laitetaan tämä toiselle puolelle. Niin siinä on ehyttä pintaa, ei siinä sikäli käynyt mitenkään. Mutta tiettääpähän jatkossa, että älä Rauno, elää tönit tuolla. Omalla ajalla sitten voit töniä, mutta elää työajalla. Joo, hei vaan.